Retroilussa yleinen määritelmä on vähintään 20 vuotta vanha asia. Tämä kattaisi jo tämän vuosituhannen alun, joten matopelin Nokian sen aikaisella kännykällä olisi retroa. Minulle määritelmä on lapsuuteen ja nuoruuteen liittyvät asiat, jolloin tyttäreni retroilu on eri juttuja ja pojalleni ne tulevat olemaan eri juttuja. Ensimmäiset pelit oli tällaisella kokoelmalla, 30 Games, vuosi on ollut 1986, ja C-kasetilla. Ja autenttiseen pelikokemukseen näille liittyy tietenkin Commodore 64, tässä on C-malli. Tämä on vastaava, mikä oli meidän ensimmäinen tietokone. Mutta pelit ladattiin tällä. Ja ainahan ne ei suoraan lähteneet edes päälle. Tähän liittyy myös oleellisesti ruuvimeisseli, millä säädettiin tarpeen mukaan äänipäätä. Ja toivottiin, että saatiin pelit päälle. Huoltoasemakasetteja myytiin aikanaan paljon. Näihin varmasti liittyy muistoja monista lapsuuden automatkoista, kun vanhemmat soittivat silloin omasta mielestä jotain aivan kauheata musiikkia. Tästä esimerkiksi voi fiilistellä nyt korona-aikana, kun ei reissun pääsee matkalla pohjoiseen. Ja nelostie, tosin Pohjois-Savossa pitäisi puhua viitostiestä. C-kaseteista jo päästään disketteihin, lerppuihin 5,25 tuumaa. Ja Commodore 64 oli levyasemia olevassa, niitä harvoilla oli. Olivat sen verran arvokkaampia, saattoi maksaa enemmän kuin itse tietokone. Ja tästä löytyy levyasema. Katsotaanpas, kun pannaan sinne diskettiä sisään. Ja siitä se lähtisi ruksuttamaan. Taisi olla vuoden 1988 paikkeilla ja kaveripiirissä ensimmäisiä, jotka jo hyppäsi 16-bittisten sukupolveen Amiga 500. Ja tässä nyt on aika kellastunut yksilö. Tämän mukana meidän ensimmäinen pelipaketti oli tämä Special Action 3,5 tuumaa disketeillä. Täällä oli Leaderboard, Winter Games, Wizard Wars ja World Games. Ja Winter Games on semmoinen kestoklassikko. Ehkä se Commodore 64 versio on silti se kaikkein rakkain. Eli käs disketti asemaa. Ja luonnollisesti kaikki koneethan minulla on täysin toimivia. Commodore 64, Amiga 500, Amiga 1200 ja moni muu sen ajan kone. Puhuttiin näppäimistä tietokoneista, mikä tarkoitti sitä, että käytännössä kotelon sisään oli rakennettu koko kone. Ja kaikki tekniikka on samassa kotelossa. Tästä löytyy Amiga 1200. Hankintavuosi oli vuonna 1995. Muistan sen siitä, kun Suomi voitti lätkässä maailmanmestaruuden. Denkliederin. Tämä ei ole sama yksilö. Tämä on kaverilta ostettu ja täysin kunnostettu. Siksi se ei ole kellastunut. Ehkä näppäimistä hieman. Tällä mallilla on minulle ihan erityinen paikka. Ja sen näkee ehkä tämä, mikä on tässä takin pielessäkin tuo merkki.
Commodore 64 Amiga käytti näitä niin sanottuja Atari-standardin mukaisia ohjaimia, mikä tarkoittaa, että se oli kaikissa tällainen samanlainen liitin. Ja vaikka näissä on kaksi nappia, käytännössä niiden toimintoja ei voinut ohjelmoida erikseen. Ja tässä on tämmöinen oikein legendaarinen ensimmäinen tikku, mikä meillä tuli Commodore 64C mukana, eli Quickshot 2 Turbo. Tällainen tyylikäs Ferrarin punainen, oikein skuuppikin tuossa. Seuraavaksi tällainen hieman erilainen Terminator. Älä vie julkiselle paikalle. Ei ehkä pasifistin valinta. Erittäin lyhyt varsi. Yksi painike. Ja mainitaan vielä TAC 2. Nämä ovat erittäin lujassa maineessa, mutta toki nekin on mahdollista rikkoa. Ja tässä nyt näkyy tämmönen USB-adapteri, eli yksi vaihtoehtohan näitä retroiluja on harrastaa emulaattoreilla, eli pelaat modernilla tietokoneilla, jotka matkii sitä vanhaa tietokonetta. Ja esimerkiksi tällaisella USB-adapterilla voit yhdistää PCC:n. Mennään vuoteen 1999, mikä on myös tyttäreni syntymävuosi ja mikä on hänen retroa. Sega Dreamcast. Segan viimeinen konsoli. Tämän jälkeen Sega vetäytyi laitemarkkinoilta. Heillä tuli muutamia erittäin huonoja markkinointiratkaisuja, niin kuin kyllä tuli Commodorellakin. Segahan toki elää vielä, mutta ei tee laitevalmistusta, vaan pelin kehittäjänä. Ja tässä oli monia hienoja ominaisuuksia, jos aloitetaan itse sitä peliohjaimesta. Tai puhutaanpa ensin tästä tallennusmediasta. Segalla oli oma formaatti GD-ROM, joka on periaatteessa isompi kapasiteettinen CD-ROM. Sillä yritettiin ehkäistä piratismia, mutta yleensähän ne kaikki keinot on tehty kierrättäviksi. Ja itse Sega peliohjain, tässä oli hieno erikoisuus tämä muisti tai muistikortti, nyt on vähän pölyinen. VMU, Visual Memory Unit. Eli yleensä pelin aikana tuossa pienellä näytöllä pyörii jotain grafiikkaa. Ja tähän oli myös olemassa jokin virtuaalilemmikki sovellus, pystyt ottamaan tämän mukaan ja pelaamaan missä olitkaan menossa. Minulle se killer appi Dreamcastille löytyy täältä muoveista, täysin mintti res. Ja tästähän on tullut myös PlayStation 2 versio, mikä löytyy myös. Ja myöhemmin Xbox 360:lle tuli Res HD, mikä on ainoastaan ladattavissa aikanaan ollut peli, löytyy myös. Ja myöhemmin nyt tämä viimeisen versio on Res Infinite, mikä löytyy PlayStation 4 VR-versiona ja PClle VR-versiona. Sitä ei löydy vielä. En ole vielä VR-laitteisiin innostunut. Tässä on aisteille tykitystä, synestesia, vahva suositus. Retroilu liittyy muutakin, kuten musiikki, elokuvat, sarjakuvat. Ja videovuokraamothan ovat jo kadonneet lähes täysin. Kuopiosta taitaa yksi vielä löytyä ratatieaseman vastapäätä, Filmtowni. Taitaa sielläkin se pääpointti olla se makeisten myynti. Aikanaan
haettiin viihteet videovuokraamoista. Tässä on kaksi aika tyylikästä Bondia. Ja sieltä löytyy vielä R-kioski VIP Video Club, 35 markkaa. Onkohan se nyt sitten vuorokausivuokra ollut tuo hinta joskus. Ja vaikka formaatit kehittyy koko ajan, paranee kuva- ja äänenlaatu, niin vanhassakin mediossa on se oma tietty estetiikkansa. Esimerkiksi VHS:stä voisi sanoa, että pehmeä, hieman haaleat värit, satunnaiset häiriöt. Se on jopa tavoiteltu tehostekeino monissa esimerkiksi YouTube-videoissa. Ehkä laitan tähän pienen tehosten. Ja 80-lukuhan elää vahvaa renessanssia, taitaa eri vuosikymmenet tulla säännöllisesti takaisin. Otetaan hyvä esimerkki. Stranger Things. Netflixin sarja, eli striimauspalvelusta. Soundtracki vinyylillä täynnä 80-luvun musiikkia. Eli tämmöisiä mustia, pyörylöisiä, lättysiä soitellaan. Hauskaa vappua.